Terve. Mä oon Ville Räisänen Liikenteen turvallisuusvirasto Trafista. Ja nyt tässä veneilykauden aluksi on varmaan ihan hyvä kerrata tällaisia turvallisen veneilyn perusperiaatteita. Eli veneessä on aina kippari. Kipparin vastuulle kuuluu, että vene on kunnossa, veneestä löytyy kaikki tarvittavat varusteet ja myös se, että se kippari itseä miehistä on sellaisessa kunnossa, että voidaan veneillä turvallisesti. Eli näistä varusteista, kun puhutaan, niin aika moni nykyään tuntuu lähtevän ihan soitellen sotaa, eli pelkkä kännykkä apuna ja kännykässä joku navigointisovellus tai joku pieni iPad tai muu tekninen apuväline ja sillä lähdetään sitten seikkailemaan tuonne vesille. Kännykkä on varmasti hyvä olla mukana. Se on hyvä olla, että akku on ladattu ja kännykällä on joku suojapussi, että se pysyy kuivana. Mutta se ei ole se pääasiallinen navigointiväline, vaan tämä se, millä soitetaan apua sitten, kun on hätä kädessä. Millä sitten navigoidaan? No moni menee plottereiden, tämmöisten sähköisten laitteiden turvin, mutta erinomaisen tärkeää on pitää kuitenkin paperikartat mukana, sitten kun se tekniikka pettää, että pystyy katsomaan missä on. Ja näitä pitää pystyä myös osaan lukea. Osaa tulkita, että missä liikkuu ja missä menee väylä ja missä on karikot ja vaaran paikat. Sitten turvallisuudesta, ehkä kun puhutaan ihan sellaisesta mahdollisuudesta joutua tuonne veteen, vedenvaraan, niin tässä näkyy se hyvin yksinkertainen, että pelastusliivit tai veneilyliivit tulee olla mukana ja päällä. Laki vaatii, että ne tulee olla mukana, mutta ne ei auta sitten, kun ne on jossain veneen lukitussa laatikossa, että kyllä ne päällä pitää olla silloin, kun vesillä mennään. Moi Ville. Millaisia liivejä sitten oikeastaan on olemassa ja kelle ne on tarkoitettu? No, liivejä on varmasti kyllä jokaiselle käyttäjälle sopivia ja oikeanlaisia, eli jos lähdetään sieltä kevyemmästä päästä, niin ehkä yleisimpi on nämä ihan veneilyliivit niin sanotut. Eli ei ole tällaista kaulusta, ei käännä selälleen tajutonta, mutta uimataitoiselle hyvässä kelissä ja lämpimässä vedessä varmaan ihan riittävä ratkaisu moneen tilanteeseen. Sitten jos on uimataidoton henkilö, kovempi keli, lapsi kyseessä, niin voisi sanoa, että melkein ehdoton on tämmöinen niin sanottu virallinen pelastusliivi. Sitten on nykyään yleistynyt melkeinpä räjähdysmäisesti, voi sanoa, että nämä niin sanotut paukkuliivit, eli ilmatäytteiset liivit. Ne on mukavat päällä ja helppo käyttää. Pitäisi ainakin tarkastettuna ja asianmukaisesti huollettuna toimii, että niin, että kun veteen tippuu, niin se laukee ja täyttyy ilmalla. Että sekin myös kääntää tajuttoman selälleen ja hyvän asentoon siellä vedessä. Ja nämä on niin mukavia, että pidemmälläkään veneilypäivällä ei ole mitään tekosyytä olla pitämättä liivejä päällä veneessä. Joo, ei siihen kyllä nyt syytä löydy ainakaan näistä liiveistä, että kyllä se käyttäjän päässä on se vika ennemminkin. Mitäs muuta siellä veneessä pitäisi ehdottomasti olla mukana? No, lakihan vaatii, että jos on liikkeellä oleva moottorivene tai yli 5 metrin pituinen purjevene, niin pitää olla joku tyhjennysväline. Pienimmissä tapauksissa se riittää tämmöinen äyskäri. Melkein kaikissa isommissa veneissä kuitenkin on joku automaattinen tyhjennyspumppu tai sitten semmoinen käsikäyttöinen isompi tyhjennysväline. Airot tähän veneeseen ei välttämättä sovi, mutta airot, mela tai ankkuri köysineen, eli siinä on vaihtoehtoja. Tässä veneessä nyt löytyy ankkuri. Useampikin ankkuri löytyy ja sitten löytyy myös mela, tämmöinen hyvin pieneen tilaan menevä, mutta tälläkin hätätilassa saa sen veneen liikuteltua parempaa paikkaa, jos kone pettää. Sitten jos on isompi perämoottori tai sisäperämoottori, jos on joku liekillä toimiva laite tai avoliekkilaite, niin tulee olla käsisammutin. Siihen on tietyt tehovaatimukset laissa määritelty. Nyt kun tässä on nämä varusteet käyty läpi ja palataan sitten siihen kipparin kuntoon taas. Eli se on äärimmäisen tärkeää, että muistetaan, että alkoholi ja vesillä liikkuminen ei sovi yhteen. Eli vaikka näissä veneissä on noita mukitelineitä, niin se ei tarkoita sitä, että sinne tarvii sitä kaljapulloa laittaa. Eli kippari ja kaikki, ketkä veneessä on mukana, pitää olla siinä kunnossa, että pystyy toimimaan siellä vesillä hätätilanteessa tai missä tahansa tilanteessa. Eli ei juoda vesillä alkoholia. On saatu lyhykäisyydessä käytyä läpi nämä veneilyn turva-asiat ainakin pintapuolisesti. Ei ole periaatteessa mitään rakettitiedettä, hyvin yksinkertaisia asioita. Näillä puheilla halutaan toivottaa kaikille oikein nautinnollista veneilykesää. Muistaa nämä simppelit asiat, niin siitä tulee varmasti paljon rennompi veneilykausi.